mutta suurin sisäinen tyydytyksemme on viime aikoina ollut se kasvava kansallinen yhteistunto, mikä kaikkialla on ollut havaittavissa. Sen tähden tuntuu kohtalokkaalta todeta, että kaikesta tästä huolimatta olemme joutuneet sittenkin itsenäisyyspäiväämme viettämään olosuhteissa, joka järkyttää kaikkien mieliä. Me olemme tahtomattamme ilman omaa syytämme joutuneet itäisen naapurimme Neuvostoliiton hyökkäyksen kohteeksi. Historia toistuu, sillä vuosisatojen kuluessa on kansamme saanut samalta taholta kokea kohtalomme raskaimmat iskut. Näin puhui presidentti Kyösti Kallio itsenäisyyspäivän puheessaan 1939. Hetkeä aikaisemmin 30. päivä marraskuuta Neuvostoliitto oli hyökännyt Suomen rajan yli ilman sodan julistusta ja pommittanut ensimmäisen päivän aikana 16 paikkakuntaa, mukaan lukien pääkaupunki Helsinkiä. Tämä video kertoo talvisodasta, joka oli suomalaisille ihan uskomaton ponnistus ylivoimasta vihollista Neuvostoliittoa vastaan. Moikka, mun nimi on Petteri. Mitä ajatuksia tuo Kyösti Kallion itsenäisyyspäivän puhe 1939 teissä aiheutti? Mä yritin kuvitella, jos vastaava tilanne tapahtuisi nykypäivänä, eläisikö talvisodan henki edelleen? Jos sua kiinnostaa esimerkiksi tällaiset mielenkiintoiset historiavideot, niin mä suosittelen lämpimästi pistää tämän mun YouTube-kanavan tilaukseen. Se ei maksa mitään. Tuttuun tapaan kuvauskentästä löytyy videon lähteet ja timestampit. Syksyllä 1939 Suomessa elettiin kireitä aikoja. Hitler ja Stalin oli hämmästyttänyt muuta maailmaa sopimalla keskenään tämmöisen hyökkäämättömyyssopimuksen ja Neuvostoliitto vaati Suomelta rajuja alueluovutuksia. Jo samaisen vuoden maaliskuussa Neuvostoliitto oli ilmoittanut, että Suomen ja Ruotsin suunnitteleman Ahvenanmaan linnoittamisen vastineeksi Suomen olisi vuokrattava Neuvostoliitolle Suomenlahden ulkosaaret, jotka olivat Suursaari, Lavansaari, Tytärsaari ja Seiskari. Neuvostoliitto vaati, että vuokra-ajan tulisi olla 30 vuotta. Lokakuussa, kun toinen maailmansota oli jo syttynyt, niin Moskovasta kävi kutsu suomalaisille uusia neuvotteluita varten. Tällöin Neuvostoliitto kiristi aluevaatimuksiaan. Edellä mainittujen ulkosaarten lisäksi Suomen olisi nyt tullut luovuttaa Neuvostoliitolle maa-alueita Karjalan kannakselta. Lisäksi luovutuslistalla oli Kalastajasaarenon luoteisosa, joka oli tullut suomalaisten hallintaan Tarton rauhassa 1920. Myös Hanko- ja Lappohjan alue tuli vuokrata Neuvostoliitolle 30 vuoden ajaksi. Suomessa siis todellakin oli kireet ajat syksyllä 39. Suomen maantieteellinen asema oli yksi merkittävimpiä syitä tähän kiristyneeseen tilanteeseen. Suomen itäraja oli vain 30 kilometrin päässä Leningradista, joka oli Neuvostoliiton toiseksi suurin kaupunki. Neuvostoliittolaiset ei uskonut Suomen puolueettomuuteen ja he pelkäsivät, että Saksa tai joku muu maa hyökkäisi Neuvostoliittoon Suomen kautta. Maailmalla tämä tilanne oli kiristynyt jo pitkään ja suomalaiset oli etsinyt jo hetken aikaa itselleen liittolaisia. Katse oli luonnollisesti kääntynyt Ruotsiin, mutta Ruotsin pääministeri Albin Hansson oli todennut useasti, ettei Suomi voisi luottaa siihen, että sodan syttyessä Ruotsi tulisi apuun. Tilanteen kiristyessä syksyllä 1939 Suomen kenttäarmeija kutsuttiin ylimääräisiin harjoituksiin ja suojajoukoista valtaosa siirrettiin Karjalan kannakselle ja itärajalle. Samalla myös näitä raja-alueella asuvia ihmisiä evakuoitiin. Neuvottelut Neuvostoliiton kanssa eivät sujuneet ihan odotetulla tavalla. Suomi oli valmis luovuttaa Neuvostoliitolle ainoastaan nämä Leningradin lähellä olevat alueet. Näitä olivat Kuokkalan mutka ja Terijoki. Marraskuun 13. päivä
Paasikivi ja Tanner palas Moskovasta kolmansista neuvotteluista. Sopimusta ei ollut syntynyt ja nämä herrat ajattelivat, että kyseessä olisi ollut vain tauko näistä neuvotteluista. Stalin arveli edelleen, että Suomella oli salainen sopimus Neuvostoliiton vihollisten kanssa. Hän päätti ottaa haluamansa alueet Suomesta väkivallan avulla. Neuvostoliitto ilmoitti, että 26. päivä marraskuuta 1939 sen alueella sijaitseva Mainilan rajakylä oli joutunut suomalaisten tykistö- ja heitintulen kohteeksi. Neuvostoliiton mukaan välikohtauksessa oli kuollut 4 harjoituksessa ollutta neuvostosotilasta. Neuvostoliitto lähti Suomelle nootin, johon myös vastattiin. Suomi totesi, että se ei ollut millään tavalla osallisena näihin Mainilan laukauksiin. Vaikka Suomi tarjoutui selvittämään, että mistä tilanteessa oikeasti oli kysymys, niin sopimukseen ei päästy. 2 päivää myöhemmin, 28. päivä 11. Neuvostoliitto sanoi irti Suomen ja Neuvostoliiton välisen hyökkäämättömyyssopimuksen. Seuraavana päivänä se katkaisi myös diplomaattisuhteet Suomen kanssa. Puna-armeijan tykistö avasi tulen Karjalan kannaksella 30. päivä marraskuuta kello 6.50 aamulla. Samalla se ylitti Suomen ja Neuvostoliiton välisen rajan. Virallista sodan julistusta Neuvostoliitto ei kuitenkaan koskaan Suomelle antanut. Aamupäivän aikana 9 neuvostoliittolaista pommikonetta ilmestyi Helsingin ylle. Yksi koneista pudotti pommilastinsa Helsingin satamaan, mutta se ei osunut yhteenkään alukseen. Tämän jälkeen neuvostopommikoneet yritti pudottaa pomminsa rautatieasemalle, mutta sihti oli edelleen vähän hukassa ja pommit putosi rautatien torille, joka johti siihen, että 40 suomalaista menetti henkensä. Pommeja pudotettiin myös lentokentälle ja teknilliseen korkeakouluun, jossa kuoli useita oppilaita ja opettajia. Lopuksi koneet lensivät edestakaisin Helsingin yllä ja tulittivat työläiskortteleita. Tämän jälkeen ne poistu vähin äänin Suomen ilmatilasta. Helsingissä annettiin kyllä ilmahälytys, mutta se tuli hieman myöhään, nimittäin vasta siinä vaiheessa, kun nämä neuvostopommikoneet oli poistunut jo alueelta. Neuvostoliittolaiset pommikoneet palas noin 4 tuntia myöhemmin, tällä kertaa 15 pommikoneen laivueella. Kaiken kaikkiaan tuolloin talvisodan syttymispäivänä 200 suomalaista menetti henkensä. Suomeen rynnistävän neuvostoarmeijan koko oli yli 500 000 sotilasta, joka oli suurin piirtein 3 kertaa enemmän kuin suomalaisilla. Neuvostoliiton ylivoima ei rajoittunut ainoastaan miehistön lukumäärään. Stalin nimitti valloitusarmeijan päälliköksi Leningradin alueen sotilaskomentajan marsalkka Kirill Meretskovin. 500 000 armeijan lisäksi Meretskovilla oli 30-kertainen määrä lentokoneita ja 200-kertainen määrä panssarivaunuja Suomeen verrattuna. Neuvostoliitossa ajateltiin sodan olevan pian ohi. Marsalkka Meretskov arvioi, että Suomi olisi valloitettu 12 päivän kuluessa. Suomalaisten aseistus oli myös hieman toista maata ja oli peräisin suurimmaksi osaksi tsaarin ajalta, joka päättyi vallankumoukseen 1917. Ammuksista oli myös huutava pula ja niiden arveltiin riittävän vain noin 2 viikoksi. Suomalaisten suurin ongelma talvisodassa oli panssaritorjuntavälineiden puute. Telamiinoja kyllä oli, mutta niiden suojaksi ei juurikaan ollut jalkaväkimiinoja. Myös panssarintorjuntatykeistä oli huutava pula. Ennen talvisodan syttymistä Suomessa oli käyty kiivasta keskustelua panssarin torjuntakiväärien hankinnasta. Kiistan aiheena oli tuolloin näiden kiväärien kaliberivalinta. Riitely johti siihen, että panssaritorjuntakiväärejä ei ehditty hankkia ajoissa ja suomalaiset sotilaat joutuivat selviämään tilapäisratkaisuilla, joita olivat esimerkiksi polttopullo eli Molotovin cocktail,
koivuhalko ja kasapanos. Polttopullo oli yleensä tavallinen lasipullo, joka sisälsi nestemäistä polttoainetta. Pulloon oli kiinnitetty erikseen sytytettävä tulen lähde, joka yksinkertaisimmillaan oli tämmöinen riepu, joka oli kasteltu polttoaineeseen. Kasapanoksen rakenne puolestaan oli seuraavanlainen. Räjähteet oli sijoitettu puisen varren päässä olevaan metallilaatikkoon. Varressa oli sitten kiinni räjäytin ja sokka. Kasapanoksessa räjähteen määrää pystyttiin säätelemään. Talvisodan kuluessa huomattiin, että 1-2 kiloa TNT-räjähdettä riitti vaurioittamaan panssarivaunun telaketjut. 6 kilon kasapanos pystyi räjäyttämään minkä tahansa panssarivaunun. Tärkeintä oli tietysti se, että tämä kasapanos onnistuttiin asettamaan sen panssarivaunun alle. Heti sodan ensimmäisestä päivästä oli selvää, että Carl Gustav Mannerheimin tulisi johtaa Suomen puolustusta. Sodan syttyessä Mannerheimista tuli Suomen puolustusvoimien ylipäällikkö ja hän perusti komentokeskuksensa Mikkeliin. Merkille pantavaa oli se, että Mannerheim oli jo edellisenä kesänä hakenut eroa puolustusneuvostolta. Syynä tähän oli se, että Suomella olisi ollut mahdollista saada valtion laina Yhdysvalloilta sotakaluston ostoon, mutta Suomen hallitus oli torjunut ajatuksen. Mannerheim oli myös ehdottanut aikaisemmin vuonna 1939 neuvotteluja Stalinin kanssa, mutta tällekään idealle ei juuri lämmetty. Presidentti Kyösti Kallio piti kuitenkin Mannerheimia lähes korvaamattomana Suomen puolustusvoimille. Mannerheim oli kuitenkin varmasti oikea henkilö puolustusvoimien ylipäälliköksi. Hän oli kokenut ja toiminut saarin armeijan entisenä upseerina. Hän tiesi, mitä sota oli ja miten sitä oli käytävä. Heikoista varusteista ja useista puutteista huolimatta hän valoi kiihkeästi uskoa suomalaisiin taistelijoihin. Mannerheimin strategia perustui siihen, että hän yritti viivyttää neuvostoliittolaisten hyökkäystä niin kauan, että Suomi saisi apua muualta maailmasta. Ensisijaisesti Mannerheim päätti keskittää valtaosan Suomen puolustuksesta Karjalan kannakselle, ettei neuvostosotilaat pääsisi etenemään Helsinkiin. Neuvostoliittolaiset sotilaat ei juurikaan kohdannut vastarintaa pohjoisemmassa osassa Suomea ja kenraali Kirill Meretskovin joukot etenivät nopeasti. Esimerkiksi Barentsinmeren rannalla sijaitseva Petsamo menetettiin jo sodan ensimmäisenä päivänä. Kuten aikaisemmin mainittiin, Mannerheimin strategia oli se, että puolustetaan mahdollisimman hyvin Karjalan kannasta. Neuvostosotilaat koki heti kovia takaiskuja ylittäessään Suomen rajan. Suomalaiset oli täyttänyt kaikki kylien kaivot hiekalla ja kylvänyt miinoja joka paikkaan. Lopulta Neuvostoliitolla kesti 1 viikon ajan edetä 30 kilometriä niin kutsutulle Mannerheim-linjalle. Kyseessä oli Karjalan kannaksen sulkeva Suomen tärkein puolustuslinja. Kun puna-armeijan hyökkäys oli saatu pysäytettyä, Mannerheim antoi luvan vastahyökkäyksille neuvostoliittolaisia sotilaita kohtaan. Kannaksen armeijan toinen armeijakunta vahvistettuna 2 reservidivisioonalla lähti suorittamaan tätä vastahyökkäystä. Tämä epäonnistui kuitenkin pahan päiväisesti ja kyseinen armeijakunta koki merkittäviä tappioita. Tapahtuma on jälkeenpäin nimitetty hölmön tölväykseksi. Pohjoisemmassa osassa Suomea sotilaat oli joutunut henkisesti koville jatkuvan perääntymisen takia. Tämä ei myöskään ollut Mannerheimin mieleen ja hän valoi uskoa suomalaisiin taistelijoihin. Suomalaisarmeija kokikin ensimmäisen strategisesti merkittävän hyökkäysvoiton 12-20. Päivä joulukuuta Tolvajärvellä Laatokan Karjalassa. Tuossa taistelussa eversti Paavo Talvelan johtamat 140 suomalaista sotilasta löivät puna-armeijan 139. jalkaväkidivisioonan.
Tuolloin suomalaiset taistelijat hiipi yön pimeydessä neuvostoliittolaisten sotilaiden leiriin ja aiheutti siellä aivan valtavan kaaoksen, joka johti siihen, että neuvostosotilaat ampu ympäriinsä ilman mitään suurempaa tarkoitusta ja päämäärää ja lopulta he ampu myös toisiaan. Sekasorron vallitessa suomalaistaistelijat poistuivat paikalta vähin äänin lähes ilman tappia. Taistelu valoi suomalaisiin Mannerheimin toivomaa taistelutahtoa ja sai heidät ymmärtämään, että luonto oli heidän paras liittolaisensa tässä sodassa. Jos suomalaiset osas hyödyntää luontoa sotataktiikkansa tukena, niin samaa ei voida sanoa neuvostoliittolaisista sotilaista, jotka oli lähetetty hyiseen pohjoiseen kesäunivormuissaan. Väriltään nämä univormut oli vihreitä ja erottu lumisesta maastosta todella selvästi. Suurimmalta osalta neuvostosotilaista puuttu myös talvisaappaat ja hiihto ei todellakaan ollut heille tuttu juttu. Koska lunta oli maassa useita kymmeniä senttejä, niin neuvostosotilaiden liikkuminen perustui pitkälti teiden käyttämiseen. Eräs neuvostosotilaiden tavoitteena oli saavuttaa Oulu ja näin katkaista Suomi kahtia. Tämä olisi ollut tietysti suomalaisille merkittävä takaisku, sillä tällöin pohjoisen taistelut olisivat ratkenneet nopeasti Neuvostoliiton kannalta suotuisasti ja se olisi voinut keskittää kaiken voimansa Etelä-Suomen valtaamiseen. Samalla Suomi olisi menettänyt maarajansa sekä Ruotsiin että Norjaan. 28. päivä joulukuuta eversti Hjalmar Siilasvuon johtama 9. divisioona oli pakottanut Neuvostoliiton 163. divisioonan luovuttamaan Suomussalmen poltetun kirkonkylän alueen takaisin suomalaisille. Samalla suomalaiset sulkivat alueelle vievät tiet, joka johti siihen, että neuvostodivisioona jäi saarroksiin. Suomussalmelta häädetyn 9. neuvostodivisioonan jäljiltä alueelle oli jäänyt runsaasti neuvostoliittolaisia sotamateriaaleja, kuten panssarivaunuja, tykkejä, kuorma-autoja ja ammuksia. Arvioiden mukaan perääntynyt 9. neuvostodivisioona oli menettänyt tässä perääntymisessä 6000 sotilasta. Samaan aikaan suomalaisille oli selvinnyt, että Raatteentietä pitkin eteni toinen divisioona, Neuvostoliiton divisioona 44. Tämän divisioonan tarkoituksena oli tuoda tuoreita joukkoja ton divisioonan 163 avuksi. Suomalaiset sai ohjeet, että neuvostoliittolaisten eteneminen piti pysäyttää ja koko divisioona tuhota. Tehtävän otti hoitaakseen jalkaväkirykmentti 27. Neuvostoliiton miehistöylivoima oli jälleen kerran valtava. 6000 suomalaissotilasta vastaan oli jopa 25 000 puna-armeijan sotilasta. Suomalaiset kuitenkin pysäytti Raatteentiellä etenevän 44. neuvostodivisioonan kaadetuilla puilla ja jatkuvalla taistelulla. Neuvostoliittolaisille kauhua kylvi suomalaiset tarkka-ampujat, jotka metsien kätköistä ampu tuhansia neuvostosotilaita. Neuvostoliittolaiset antoivat näille tarkka-ampujille nimityksen Pelaajasmert, joka merkitsee valkoista kuolemaa. Kaikista pelätyin suomalainen tarkka-ampuja oli Simo Häyhä. Hän oli vaitonainen ja karaistunut mies syvältä Karjalan metsistä, joka napsi venäläisiä sotilaita sellaisella tahdilla, että heikompia hirvitti. Simo Häyhästä saisi aivan mahtavan oman videon, eli jos semmoinen kiinnostaa, niin kerroppa tuolla kommenteissa. Raatteentien taistelun 7. päivän aamupäivän aikana lähes kaikki neuvoston vastarinta oli loppunut. Raatteentien taistelu sai huomiota muuallakin maailmassa ja asetti Neuvostoliiton naurun alaiseksi. Neuvostoliiton sodan johto lähetti paikalle tutkintaryhmän, jonka päätöksellä neuvostodivisioonaan 44 johtanut kenraali Vinogradov teloitettiin Vasajärven jäällä jäljelle jääneiden joukkojen edessä. Kuten tästä kuvasta voitte huomata, niin suomalaisille jäi Raatteentien taistelusta aika mittava sotasaalis.
Stalin ei todellakaan ollut tyytyväinen neuvostosotilaiden suorituksiin. Erityisen pettynyt hän oli tehottomaan kenraali Kirill Meretskoviin, joka oli johtanut hyökkäystä tuolla Karjalan kannaksella. Neuvostoliiton kansalaisille syötettiin kovaa propagandaa, jotta tämä epäonnistunut hyökkäys saatiin selitettyä. Eräs perätön väite oli se, että Yhdysvallat olisi tukenut Suomea 1000 parhaimmalla lentäjällään, ja tämähän ei todellakaan pitänyt paikkaansa. Meretskov ei ollut ihan täysin ymmärtänyt sitä, että suomalaisten rakentama bunkkereista koostuva puolustuslinja ei ollut ihan niitä kaikista kehittyneempiä, vaan itse asiassa aika alkeellinen. Bunkkerit oli kaukana toisistaan ja niiden välistä olisi helposti pystynyt ajaan panssarivaunulla. Tämä ajatus ei kuitenkaan ollut tullut missään kohtaa Meretskovin mieleen. Neuvostoliiton kansalaisille tämä asia kerrottiin niin, että Mannerheimin linja oli vahvempi kuin Ranskan maineikas Maginot-linja Saksan rajalla, jonka tarkoituksena oli pysäyttää mahdolliset hyökkäykset Saksan taholta. Tämä linja onnistuttiin kuitenkin kiertämään toisen maailmansodan aikana ja saksalaiset pääsi valloittamaan Ranskaa. Niinpä Stalin vaihtoi jouluna Meretskovin ystäväänsä Semjon Timoshenkoon, joka huomasi heti Meretskovin harjoittaman taktiikan heikkoudet. Timoshenkon mielestä Neuvostoliiton olisi pitänyt keskittää kaikki voimansa Karjalan kannaksella eikä haahuilla tuolla Pohjois-Suomen metsissä. Niinpä Timoshenko sai 500 000 tuoretta sotilasta murskaan tota Mannerheim-linjaa, joka oli tähän asti pitänyt harvinaisen hyvin. Timoshenkolla oli myös aika kiire murskata tämä Mannerheim-linja, sillä Stalin pelkäsi sitä, että jos tätä ei saataisiin tehtyä nopeeta, niin Ranska ja Iso-Britannia ehtisi Suomen avuksi. Neuvostoliittolaiset jako Karjalan kannaksen kahteen osaan. Timoshenkon johtamalle 7. armeijalle määrättiin rintamavastuu alueen länsiosista, jonne koko hyökkäyksen painopiste aiottiin sijoittaa. Kannaksen itäosaan luotiin uusi 13. armeija, jonka johtoon nimitettiin Vladimir Gröndahl. Kokonaisuudessaan neuvostodivisionien määrä kasvoi Karjalan kannaksella 10:stä yli 20. Tämän lisäksi Timoshenko sai käyttöönsä 5 uutta panssariprikaatia, 11 tykistörykmenttiä sekä ilmavoimien tukea. Tykit alkoi toden teolla laulaa Karjalan kannaksella 1. päivä helmikuuta ja suomalaiset joutu jatkuvaan tykistötuleen myös öisin. Myös neuvostoliittolaiset pommikoneet oli tosi toimissa ja tuki näitä tykistökeskityksiä ilmasta käsin. Tämä oli kuitenkin vasta alkusoittoja, varsinainen Neuvostoliiton yleishyökkäys alkoi 11. päivä helmikuuta kello 8.40 aamulla. Iltapäivään mennessä neuvostoliittolaiset saivat aikaan ratkaisevan läpimurron Summassa lähteen lohkolla. Neuvostosotilaat toimi nyt huomattavasti organisoidummin ja huoltokin pelasi ihan eri tavalla. Suomalaiset puolestaan kärsi tykistöjen ammusten ja panssaritorjuntatykkien puutteesta. Neuvostoliittolaisen tulituksen johdosta maaperä mylläntyi metrien syvyydeltä ja betonipunkkerit räjähtivät kappaleiksi. Suomalaissotilaat oli nyt todellisessa ahdingossa. He ei uskaltanut esimerkiksi sytyttää nuotiota, joka olisi vetänyt tykkitulen välittömästi puoleensa. Pakkanen oli edelleen erittäin tiukka ja suomalaissotilaat paleli kovasti. Myös ruuasta oli puutetta ja jos sitä oli, niin se jouduttiin nauttiin usein kylmänä. Lopulta neuvostosotilaat pääsi tämän Mannerheim-linjan läpi. Suomalaissotilaat vetäytyi väliaikaiselle puolustuslinjalle, joka sijaitsi muutama kilometri tuosta alkuperäisestä Mannerheim-linjasta. Neuvostosotilaat ei kuitenkaan jättänyt suomalaisia rauhaan, vaan ahdisteli heitä taukoamatta. Suomalaisten viimeiset toiveet saada apua jostain muualta kuihtu tässä vaiheessa täysin kokoon. Seurauksena oli se, että Suomen oli pakko solmia rauha Neuvostoliiton kanssa 13. päivä maaliskuuta 1940. Tappio oli karvas, sillä suomalaiset joutu luovuttaa Neuvostoliitolle 50 000 neliökilometriä maata.
Suomi joutui luovuttaan esimerkiksi Neuvostoliitolle osan Sallaa ja Kuusamoa Kalastajasaarennon Petsamosta, Suomenlahden ulkosaaret sekä suuren osan Karjalaa mukaan lukien Viipurin. Hanko jouduttiin luovuttaa neuvostoliittolaisille lisäksi 30 vuodeksi tukikohdaksi vuokralle. Tämä merkitsi sitä, että 430 000 suomalaista joutui lähteen evakkoon noilta alueilta, jotka oli luovutettu Neuvostoliitolle. Vaikka Suomi kokikin sodassa kovia menetyksiä, se onnistui kuitenkin säilyttämään itsenäisyytensä ja taisteleen ylivoimaista vihollista vastaan. Talvisodan henki ei elänyt ainoastaan rintamalla taistelleiden keskuudessa, vaan myös kotirintamalla. Erityisesti naiset kunnostautuivat korvaamalla sotatantereella taistelevia miehiä niin maataloudessa kuin teollisuudessakin. Tässä kunnostautui erityisesti Suomen lottavoimat. Olen tehnyt videon lotista ja suosittelenkin ehdottomasti kattoon sen tämän videon jälkeen. Tästä jatketaan sopivan ajan tullen jatkosotaa käsittelevällä videolla. Tilaa siis tää mun kanava, ettet vahingossakaan missaa tuota videoa. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.